dalla Wannecrafting generaattori. Ei saa. Ootteko tekin huomanneet, että talvella saa helposti sähköiskoja? Vai! Okei, seuraavaksi demonstroidaan Linda avulla, että mikä sähköisku on. Sähköiskussa ihmisessä olevat negatiiviset elektronit liikkuvat ilmaa pitkin positiivisen varauksen luo. Se voi olla ovenkahva tai kaide, mutta tässä tapauksessa se on generaattorin kupu. Kipinä, joka aiheutti Lindalle sähköiskun, on siis elektronien liikettä. No miksi sitten talvella saa helpommin sähköiskuja? Siihen oikeastaan kaksi syytä. Toinen on se, että talvella pidetään enemmän vaatteita päällä, jolloin hankautuessaan ne varaa ihmisen. Varautuminen on erityisen voimakasta keinokuiduilla, esimerkiksi fleece on hirveän hyvä esimerkki semmoisesta. Toinen syy on ilman kosteus. Kostealla ilmalla ihmisen varaus purkautuu helpommin maahan. Pakkasella ilma kuivuu, jolloin myöskään varaus ei purkaudu ja saat helpommin staattisia sähköiskuja. Mut mitä sit voi tehdä, että vois välttää niitä sähköiskuja? No ainakin ihan ensimmäiseksi kannattaisi välttää keinokuituvaatteita, esimerkiksi tuommoista fleece-paitaa. Toinen hyvä, mitä kannattaa välttää, on paksut kumipohjaiset kengät. No, paksu pohja eristää sut tehokkaasti maasta, jolloin sun varaus ei pääse purkautumaan ja saat sähköistyä ihan joka paikasta. Sitten on myös hyvä aina maadottaa itseään tai jos koskee johteeseen, niin vaikka jollakin avaimella tai metallilla aluksi purkaa se varaus, niin ei tule tälliä. Kotona voit koittaa nostaa ilman kosteutta ilman kostuttimella, niin se edesauttaa myös varauksen purkautumista. Ha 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 ha!